Hello, hello! Niin kuin huomaatte, päälläni on sananvapautta perkele T-paita, joka säteilee tällä hetkellä tänne studioon ihanaa vapausvoimaa. Eli jos tähän lähettyville yrittäisi tulla joku DDR-mielinen kyttääjä, niin hän törmäisi semmoiseen vapausvoimakenttään, jota tämä paita säteilee ympärilleen. Ja sitten jos mä otan vielä tähän mukaan tämän sananvapautta perkele kahvimukin, niin se nelinkertaistaa vapausvoiman määrän, eli eksponentiaalisesti kasvaa. Mulla on myytävänä näitä, jos jotakuta kiinnostaa näitä kahvimukeja ja teepaitoja. Videoista löytyy tuolta jostain, mä pannaan se myös linkkinä tonne, niin tilausohjeet. Jos kiinnostaa, niin näitä myytävänä kahden kappaleen seteissä teepaitoja saa yksittäisinäkin, jos haluaa. No niin, se mainospuheista ja nyt mennään varsinaiseen asiaan. Mutta ennen kuin mennään tähän itse asiaan, niin pidän vielä pienen disclaimer-puheen tähän. Nimittäin minä henkilökohtaisesti olen ottanut molemmat koronarokotteet. Tulen ottamaan myös kolmannen, neljännen, viidennen, mitä ikinä sieltä on tulossa. Mä oon lääkemyönteinen, kemikaalimyönteinen ihminen, eikä mulla ole mitään epäilyksiä tämän asian suhteen. Mä oon ottanut aina kaikki rokotteet, otin sika-influenssaan, olen ottanut kausittain A-virukseen, eli influenssarokotteen ja niin poispäin. Mulla on aivan sama, mitä muut ihmiset tekee, tehkää ihan mitä haluatte, minä toimin näin. Ja mä sanon tämän sen takia, että näistä asioista on mahdotonta puhua ilman, että joku alkaa vihjailla, että jaha, siellä se rokotedenialisti taas on vauhdissa ja siinä se nähdään mukamassa tieteen puolella, mutta näin vaan lääketiede lentää romukoppaan, kun päässä on foliohattu ja mitä ikinä. Ei, näin ei ole. Minä, riippumatta siitä, olisiko vaikka koronapassia tai ei, mä otan joka tapauksessa kaikki rokotteet. Se, mistä mä oon huolissani, on ihmisten perusoikeudet. Se kiinnostaa mua. Sen takia mä vouhotan sananvapaudesta ja sen takia vouhotan nyt myös tästä koronapassiasiasta. Perusoikeudet on sellainen juttu, joka suojaa kansalaisia vallanpitäjän mielivallalta. Me ei koskaan saada suhtautua vallanpitäjään luottamuksella, vaan siihen pitää suhtautua aina epäillen. Ja perusoikeudet on sellainen juttu, joka suojaa meitä siltä, että vallanpitäjä ei voi alkaa tehdä ihan mitä tahansa. Ja sen takia niistä perusoikeuksista pidetään kiinni. Se voi tuntua välillä vittumaiselta nillittämiseltä ja yksityiskohtien nyhräämiseltä, mutta sen taustalla on vissi tavoite siitä, että vallanpitäjä ei voi tehdä ihan mitä tahtoo. Ja koska tähän liittyy nyt lainsäädäntö olennaisesti, enkä ole varsinaisesti lainsäädännön asiantuntija, niin otetaan puhelu Onni Rostilalle, joka on lakimies. Hän nimittäin teki omalle YouTube-kanavalleen tästä videon, joka on erittäin silmiä avaava. Suosittelen muutenkin kaikkia, jotka on kiinnostuneita lakiasioista, niin seuraamaan Onni Rostilaa. Mutta otetaan hänelle puhelu ja katsotaan vähän, että missä tässä oikein mennään tämän näiden perusoikeuskysymysten suhteen. Mä oon sopinut Onnin kanssa, että mä... No niin, morjesta. No niin, moro moro. Olet tällä hetkellä lähetyksessä, tai siis nauhoituksessa, sanon sen takia, että osaat varoa, mitä sanot. Joo. Sä teit omalle YouTube-kanavalle tästä videon, jonka katsoin, se oli erittäin valaiseva. Yritetään käydä vähän niitä pointteja tässä nyt läpi, mutta lähdetään liikkeelle sitten, koska mä tiedän, että kaikille ihmisille ei ole ihan selvää lainsäädännön tekniset yksityiskohdat ja kaikki eroavaisuudet perustuslain ja normaalilainsäädännön ja niin poispäin suhteen, niin perusoikeukset tai perustuslaissa säädetään ihmisten perusoikeuksista, joita on muun muassa sananvapaus, liikkumisen vapaus ja niin edelleen. Ja näihin perusoikeuksiin saa säätää rajoituksia silloin, kun se täyttää tietyt edellytykset. Ja nämä edellytykset on muun muassa oikeasuhtaisuus. Ja nyt se kysymys kuuluu, sulle lakimiehenä kysyn tässä, että millä se päätetään, milloin perusoikeuksien rajoittaminen on niin sanotusti sitaateissa oikeasuhtaista? No sehän päätetään tapauskohtaisesti ottaen huomioon sitten asiaan liittyvät niin kuin konkreettiset seikat ja muiden alojen asiantuntijoiden lausunnot ja niin päin pois. Niitä perusoikeuksien rajoittamisedellytyksiä niin niitähän on aika paljon, eli se ei ole pelkästään se oikeasuhtaisuus, vaan sitten siellä on muun muassa välttämättömyyden vaatimus, joka tietyllä tavalla voi olla vielä kovempi, ja sitten siellä on muun muassa
tämä hyväksyttävän tavoitteen vaatimus sen perusoikeusjärjestelmän kokonaisuuden kannalta. Ja tämä viimeisin, ja siellä on siis muitakin monia, muun muassa lakitasoisuuden vaatimus ja tarkkarajaisuuden vaatimus, mutta tämä hyväksyttävän tavoitteen vaatimus on nyt mun mielestä se kaikkein olennaisin, jos me mietitään tätä nyt jo voimaan saatettua koronapassilainsäädäntöä, ja jota on nyt sitten ehdotettu vielä huomattavasti laajennettavaksi sen käyttöalaa. Jo ennen kuin tämä nyt voimassa oleva koronapassilaki säädettiin, ja se meni sinne perustuslakivaliokunnan arvioitavaksi, niin esitin jo oman näkemyksen siitä, että tässä se niin kuin korkein kompastuskivi on se hyväksyttävän tavoitteen vaatimus, koska jos me puhutaan sellaisesta tavoitteesta, mistä on nyt julkisessa keskustelussa myös monien terveysalan asiantuntijoiden toimesta paljon puhuttu, eli siitä, että perusoikeuksia kaventamalla haluttaisiin insentivoida, eli suomeksi sanottuna painostaa, ottamaan sit muussa lainsäädännössä niin kuin vapaaehtoiseksi säädetty koronarokote. Niin tämä on se suuri ristiriita, että voidaanko meidän niin kuin perusoikeusjärjestelmän kannalta katsoa hyväksyttäväksi tavoitteeksi, alkaakin ikään kuin kääntämään sitä lakia, jonka tarkoitus on taata ihmisille tietyt perusoikeudet, nyt siihen suuntaan, että se ikään kuin toimisi ikävästi ajateltuna niin kuin rangaistusluonteisena tai vähintäänkin voimakkaasti ehdollisena tietylle toiminnalle, jota valtio siis ei muuten ole sanktioinut. Ota, Onni, mä pysäytän sinut seksi aikaa, mä teen wrap-upin tässä vaiheessa, joo, että yritän tiivistää tämän. Eli silloin kun suomentaa. Mä yritän suomentaa sun lakimiehen puheen. Eli kun alun perin säädettiin koronapassilaki, niin sitten perustuslakivaliokunta joutuu arvioimaan, onko se perustuslain mukaista. Ja tässä vaiheessa hallitus esitti, että tämä laki säädetään syistä X, Y, Z. Ja niissä syissä ei mainittu yhtenä tarkoituksena rokotekattavuuden nostoa. Mutta nyt on ilmeisesti alettu puhua, niinkö? Joo, mutta mä sen verran ehkä täsmennän tuohon sinun sanomaan, että sitähän ei ole vielä selvitetty, että voisiko tämmöinen tavoite olla hyväksyttävä. Itse suhtaudun siihen aika skeptisesti. Mutta nyt siis, jos me tullaan tähän varsinaiseen pihviin, eli siihen, että meillä on nyt voimassa tämmöinen laki, jonka tavoitteeksi on ilmoitettu X ja Y, niin nyt nimenomaan siis tässä täysin todennettavasti noin viikko takaperin 11. marraskuuta, niin Sanna Marin minun käsittääkseni möläytti sen tavoitteen nyt ikään kuin hallituksen edustajana, että kyllä ilman muuta koronapassin yhtenä tavoitteena on nostaa rokotekattavuutta. Joo. Ja vaikka tämä ja voi monen mielestä tuntua niin kuin Näytetään katsojille. Mä näytän tässä vaiheessa sen klipin, eli meillähän on videomateriaali, missä Sanna Marin sanoo tämän asian. Mä näytetään se tähän nyt. Jos olet ottanut molemmat rokotteet, sinulla on täysi rokotesuoja, niin silloinhan passia näyttämällä pääset laajasti kaikkiin palveluihin ja toimintoihin osallistumaan, mutta jos sinulla ei ole kahta rokotusta, niin silloin joudut käymään testissä ja sitä kautta sitten osoittamaan sen, että voit näihin toimintoihin osallistua. Eli ilman muuta koronapassin yhtenä tavoitteena ja tarkoituksena on myös se, että rokotekattavuutta saataisiin nostettua. Eli ilman muuta koronapassin yhtenä tavoitteena ja tarkoituksena on myös se, että rokotekattavuutta saataisiin nostettua. Noin, se oli siinä. Eli tästä käy nyt ilmi, että hallituksen tavoite on nostaa rokotekattavuutta koronapassilla, mikä kuitenkaan ei ole käynyt perustuslakivaliokunnassa arviota siitä, onko se hyväksyttävä tavoite, eikö niin? Tämäkö siinä on se pointti? Joo. Tämä on juurikin se pointti, ja mun kritiikin kärki kohdistuu nimenomaan siihen, että samanaikaisesti meillä pääministeri puhuu tällaisia täysin niin kuin poikkeavia perusteita lainsäädännölle, ja samaan aikaan pääministerin, siis tämän hallituksen sosiaali- ja terveysministeriö, laittaa lausuntokierrokselle lakiesityksen, jolla esimerkiksi tätä nykyistä koronapassia on tarkoitus jatkaa puolella vuodella,
eikä sinne perusteisiin, siis tavoitteisiin, ole vieläkään kirjattu tätä rokotekattavuuden nostoa, joka saattaa hyvinkin tarkoittaa sitä, että sitä ei niin kuin koeponnisteta uudestaan vieläkään siellä perustuslakivaliokunnassa tältä osin. No niin, nyt ymmärrän tämän logiikan tässä, mutta toisaalta sitten tässä herää sellainen kysymys, että mitä merkitystä sillä tavoitteella loppujen lopuksi on, että jos koronapassi säädetään voimassa olevaksi, niin tosiasiallisesti sitä joka tapauksessa seuraa se, että se ikään kuin niin sanotusti nyt sitaateissa kannustaa ihmisiä ottamaan tämän koronarokotteen. Eli olipa nyt sitten hallituksen tavoite ikään kuin estää epidemian leviämistä tai kannustaa ihmisiä ottamaan koronarokote, mitä väliä, koska se lopputulema on joka tapauksessa sama, eli se, että se koronapassi säädetään voimaan. Joo, juuri niin kuin ehkä tähän olin sanomassa, lisäämässä, että vaikka se voi tuntua niin kuin hiusten halkomiselta siinä mielessä, että tavallaan millä perusteilla joku tietty laki tulee voimaan, niin mä sanoisin, että siinä on ensimmäisenä niin kuin keskeisenä huomiona se, että jos se niin kuin ensisijaiseksi julkisesti ilmoitettu tavoite, eli esimerkiksi se tartuntojen niin kuin hillitseminen, tämmöinen epidemiologinen peruste, jos se ikään kuin heikkenee, niin silloinhan on aivan keskeistä se, että putoako siltä koko lakiperustelulta ja tavoitteelta ikään kuin pohja, vai onko siellä se toissijainen tavoite. Mutta nyt kun me ei tiedetä, että mitä hallitus on tavallaan todellisuudessa tarkoittanut, ja mun nähdäkseni siis pimittänyt tarkoitushakuisesti siis perustuslakivaliokunnan työtä haitaten, niin sen ainakin toisen keskeisen perusteen sen lakihankkeen taustalta, niin nythän eli, ollaan... Eli rokotekattavuuden niin, nostamisen, sitä ei ole ääneen. Eli kyllä. Ja kyllähän tässä täytyy myös pystyä sanomaan ääneen se, että tämähän vaikuttaa jo täysin niin kuin surkuhupaisalta, että ikään kuin kaikki muut asiantuntijat, jotka ei ole nyt ehkä ihan niin tästä perustuslainmukaisuuden arvioinnista selvillä, niin puhuu ääneen ja kovaan ääneen siis julkisuudessa siitä, että nimenomaan tämä rokotekattavuus on se keskeinen tavoite. Kyllä. Ja sitten nämä muut on ikään kuin toissijaisia. Mutta sitten meillä on hallitus, joka tällä hetkellä, se lausuntokierros päättyä eilen siitä puolen vuoden pidennyksestä tälle koronapassille, niin meillä hallitus ei sano sitä edes toissijaisesti tai edes viimesijaisesti ääneen, että tämmöinen tavoite on. Ja silloin musta herää perustellusti se kysymys, että tekeekö hallitus tämän tarkoitushakuisesti tämän pimittämisen. Ja siitä se herää taas se kysymys, että miten meillä voi pääministeri samaan aikaan möläyttää sen kaikille kansalle, että no ilman muuta se on se tavoite, mutta me ei vaan kerrota sitä perustuslakivaliokunnalle. Kyllä. Eli nyt vielä taas otan wrap-upin tähän. Eli jos koronapassi säädetään siksi, että halutaan hillitä tartuntojen leviämistä, ja sitten aikaa menee eteenpäin ja tartunnat lähtevät laskuun, niin silloin tulee tilanne, että meidän täytyy luopua koronapassista, koska tämä tarkoitus, jota varten se alun perinkin säädettiin, se ei ole ikään kuin enää voimassa. Ei ole mitään syytä sellaisen. Mutta jos se tarkoitus on rokotekattavuuden nostaminen, niin silloin riippumatta siitä, mikä on epidemiologinen tilanne, niin me katsotaan, kuinka korkea on rokotekattavuus. Ja se määrittää sen, milloin kenties sitä koronapassista luovutaan. Ja tämä on siis, puhun tässä nyt vähän niin kuin itseäni vastaan, että tämä on se syy, miksi se lain tarkoitus on olennainen asia tietää. Ja tässä tosiaan nyt, mutta nyt tämä on nyt selvää, mutta siis nyt vielä haluan tähän näin sanoa, ikään kuin myös katsojille tehdä selväksi tämän perusoikeuksien ikään kuin monimutkaisuuden. Että jos me katsotaan nyt tätä niin sanottua oikeasuhtaisuutta tai välttämättömyyttä, mitä ikinä siihen liittyy, niin Itävallassa tällä hetkellä rokottamattomat ei käytännössä saa poistua kotoa. Kun taas sitten Ruotsissa ei ole mitään rajoituksia, ei passeja, ei yhtään, ei maskeja, ei suosituksia, ei yhtään mitään. Mä korjaan tuohon sen verran, että ilmeisesti Ruotsissakin nyt ollaan ehkä pienoiseksi yllätykseksi jonkinlaista passijärjestelmää säätämässä, mutta toki toi pointti pätee niin kuin muutoin aivan täysin, koska Ruotsissahan on valittu täysin erilainen linja. Kyllä, mutta tällä hetkellä siellä saattaa toki tulla, mutta tällä hetkellä siellä ei ole. Niin me nähdään tässä nyt tämä ikään kuin epidemiaan suhtautumisen
kannalta, että minkälaisia perusoikeusrajoituksia voidaan tämän epidemian varjolla niin sanotusti oikeasuhtaisesti tehdä, niin se vaihteluväli on aivan helvetinmoinen. Että Australiasta tai Itävallasta Ruotsiin, kaikki sillä välillä käy. Ja nämä, kuitenkin tässä on kysymys länsimaista, joissa kaikissa on samat ihmisten perusoikeudet voimassa. Ja tämä osoittaa mun mielestä sen, että se on loppujen lopuksi vallanpitäjästä kiinni, kuinka halukas hän on puuttumaan niihin ihmisten perusoikeuksiin. Että kaikki voidaan loppujen lopuksi kyllä perustella, jos vaan halutaan. Ja niin, Itävallassa mitään diktaattoria ole tällä hetkellä, vaan siellä on ihan demokraattisesti säädetty parlamentti, joka on lainmukaisesti säätänyt voimaan tämän tilanteen, mikä siellä tällä hetkellä on. Kyllä, ja kyynisesti ajateltuna tämä osoittaa ehkä myös sen, että vaikka nimellisesti kaikki maat on sitoutunut samoihin ihmisoikeussopimuksiin noin niin kuin suurin piirtein, niin sitten niiden tulkinta ja kansallinen soveltaminen on nyt sitten niin kuin tapauskohtaista ja avointa, mutta tuo on juuri se kysymys, mitä itsekin olen miettinyt, ja se liittyy myös siihen, että kun meillä on aika paljon pidetty tällaisiakin puheenvuoroja, että me ei tarkkaan tiedetä, kauanko tämä pandemia kautta epidemiatilanne nyt tulee kestämään. Siinä tässä voi vielä mennä kitkutellessa, kuka ties vielä vaikka vuosia, niin silloin pitäisi olla erityisen tarkkoja sen osalta, että pysyttäydytään nyt ainakin niissä vakiintuneissa niin kuin Suomessa perustuslain mukaisuuden tulkinnoissa ja aika tiukassa linjassa, koska niin kuin muiden maiden esimerkit osoittaa, ja tämä nyt aika nopea kehitys Suomessa kohti tätä koronapassin laajentamista osoittaa, niin ei meillä ole loppupeleissä hirveän niin kuin vahvoja takeita siitä, etteikö tämä niin kuin liuku voisi jatkua sitten kohti sellaista käytäntöä, missä sitten meidän tavallaan sen koko perusoikeusjärjestelmän tulkinta onkin aika olennaisesti muuttunut. Tässä on se, minkä mä haluaisin saada suomalaiset ihmiset ymmärtämään tai ehkä luopumaan vähän tämmöisestä käsittämättömästä viranomais- ja valtiouskovaisuudesta, mikä heillä on, että valtio on loputon hyvän tekijä, eikä koskaan kohtele meitä kansalaisia väärin ja pahasti, vaan aina heillä on hyvät mielessä. Ja se on ihan hölynpölyä, että siis se voi tuntua ikään kuin täydelliseltä liioittelulta sanoa, että me valutaan kohti jotain dystopiaa, mutta niin se tuntuu, ei missään ikään kuin diktatuureissa tai tyrannioissa mennä sinne tyranniaan sormia napsauttamalla, vaan se liukuu pikkuhiljaa kohti sitä, siksi että ihmiset on jatkuvasti siinä uskossa, että hyvin menee. Tämä on meidän parhaaksi, ja niin se on vallanpitäjän etu saada kansalaiset uskomaan, että kaikki mitä me tehdään teidän parhaaksi. Ja mä en tässä edes nyt virittele mitään salaliittoteorioita, että siellä olisi mitään pahoja aikeita takana, vaan ainoastaan yksi asia johtaa toiseen. Ja sitten lopulta tulee joku ihminen siellä hallituksen sisällä, joka alkaa käyttää näitä saamiaan lisävaltuuksia väärin ja niin poispäin, ties mistä syistä. Se on se syy, miksei niin ei saa antaa niitä instrumentteja in the first place. Sen takia on olemassa perusoikeudet. Ja niin, tämä on se. Mä haluan tohon niinku sillä tavalla kompata, että mä oon ehdottomasti samaa mieltä siitä, että niinku tavallaan se huoli näistä perusoikeuksista ja ylipäänsä tietynlaisesta niinku oikeusvaltiosta, niin se ei missään nimessä edellytä mitään salaliittoteoretisointia, vaan musta on jo nähty, niin kuin sanotaan, muiden maiden esimerkit, ehkä raflaavimpana Australian esimerkki tietyissä osavaltioissa, osoittaa sen, että juuri pelkästään tämä niin kuin terveysturvallisuus lainausmerkeissä ja tämmöinen yleisen edun ajaminen, niin se ikään kuin riittää, ja se on tietyllä tavalla vielä vaarallisempi se niin kuin, syy näiden kovien rajoitustoimien taustalla, koska silloinhan se tarkoittaa sitä, että ne ihmiset, jotka aina vaan kovempia ja kovempia perusoikeusrajoituksia vaatii, niin he ikään kuin tekee sen hyvällä omalla tunnolla ja tietyllä tavalla sivuuttaen sitten ne huolet, että tämä on aivan niin kuin keskeinen seikka, ja sen takia musta, jos me halutaan säilyttää tietynlainen taso, niin kuin edes niin kuin sivistysmaan oikeusvaltion taso kaikille kansalaisille kuuluvien perusoikeuksien kannalta, niin pitäisi olla laajemmin semmoinen tietoisuus siitä, että
oli se tavallaan peruste mikä hyvänsä jollekin rajoituksille, niin aina pitää olla tietty ripaus niin kuin tervettä skeptisyyttä. Ja siinä mielessä ehkä vielä pieni kritiikki esimerkiksi meidän niin kuin suurempia tiedotusvälineitä kohtaan, että esimerkiksi nämä hallituksen hieman epäselvät viestintälinjat, siis sanotaan siinä, että mikä nyt oli pakollista ja mikä ei, ja nyt vaikka tässä koronapassiasiassa, niin kyllä pitäisi olla niin kuin vahvempaa kritiikkiä uskaltaa esittää, eikä vaan mennä piiloon sen taakse, että no nyt me ollaan jossain tämmöisessä kriisiviestinnällisessä tilanteessa. Kyllä vaan. Okei, Onni Rostila, kiitos tästä puhelusta. Hyvää päivää, jotka otetaan yhteyksiä taas uudestaan jossain toisessa vaiheessa, ehkä positiivisemmissa merkeissä. Toivotaan näin. Kiitos ja hyvää viikonloppua.